No Jyrki tässä Valonkanavalta, moikka. Nyt on 24. päivä elokuuta ja kesä sen kun jatkuu, mikä on hieno asia, mun mielestä ainakin. Kesä ei ole Suomessa koskaan liian pitkä. Erikoisia juttuja tapahtuu tällä hetkellä. Nyt eletään todella jännittäviä aikoja. Ihan ensimmäiseksi mä haluan jakaa enkeli Pegin viestin viime viikolla, mutta tämä on 21.8.2022. Herääminen on maailmassa olijoille nyt meneillään. Pelin pelauksessa on ohi hetki, jolloin erheistä valittiin heti uusi polku, ja peli pelattiin päättymään tätä polkua pitkin. Nyt säädettynä on niin, että elämässä pitää ihan itse suunnitella oma polku, eikä omien jalkojen kulkua ole entuudestaan jaettu. Aamuisin kun heräät, anna lempeä kehotus mielellesi palvella omaa parastasi ja ankeat ajatukset pistää syrjään. Apea mieli nopeasti kertautuu ja nahkeaksi muuttuu elämän kulku. Takertumalla entiseen juutut samalla erheiden matriksiin ja palaat kehälle, jolla heräämättömät kulkevat. Aapinen uusi on nyt syytä rohkeasti ottaa käyttöön. Rakenna leveä polku itsellesi, että pysyt tällä varmasti, etkä alati palaa vahingossa entiselle polulle. Paljon mietitte, millaisten omien erheiden takia palaatte pelissä tälle väärälle kehälle. Mikään kehä ei sinänsä ole väärä, mutta olemalla kehällä, jolla matalat energiat ovat, saatatte aavistaa sen olevan väärä, ja olonne pahalta tuntuu. Aavistettuanne polkunne olevan henkisesti väärän, ankealta elämänne tuntuu ja palaa halunne päästä sieltä pois. Lapsi sisällänne paljastuu, karmallisesta pelistä alkaa pakeneminen ja uusi alku. Eli, niin kuin mä joskus sanonut, tämä karmallinen systeemi jää taakse, tämä 3D-matriksi, ja siirrytään uuteen aikakauteen. Näin mä sen käsitän. Maailmanne palaa kasvun polulle, arkinen elämänne tuo onnistumisia, ja niistä väsymystä ei seuraa. Maailma rakkautta niille tuo, jotka väärästä palaa oikeaan hellään ja sanattoman harmoniseen eloon. Elonne alkaa soljua oikeaan suuntaan päästämällä ensin irti kaikesta rappeuttavasta ja ulkoisesta paineesta suorittaa renkinä tässä valmiissa maailmassa. Ankea olonne astuu heti esiin, panne jarrua estämään väärien asioiden matka elämässänne. Eli jos tuntuu, että joku asia vastustaa, niin silloin se on merkki siitä, että se on väärä. Paat energiaa vääriin asioihin. Oli taas Jyrkin tulkinta. Etsien ja löytäen on nyt elämänne oleva perille löytävä niin, että maailmanne rahan vallasta vihdoin herää, eikä valosta enää syöksy pimeyteen. Ankea saa mennä ja ilo on palaava. Aamen, aamen, aamen. Rakkaudella enkeli Peg ja suuren muutoksen enkelit. Tämä oli musta hyvä. Erittäin hyvä muistutus. Tämä oli joku aikaisempikin. Joo, ehkä mä en näihin aikaisempiin mene. Sitten jännä, tuossa oli kans erässä ryhmässä Altti Parviainen oli pannut merkille, että nyt on ihan reilu viikon ajan ihmisten aurakentissä näkynyt selvä muutos. Eli aurat on selvästi kirkkaampia, värit näkyy entistä selkeämmin ja sakrat erottuu entistä selkeämmin ja niistä jopa näkyy tämmöisiä ikään kuin valon säteitä. Mä näkisin, että tämä on nyt se, että me ollaan todellakin siirrytty uuteen aikaan ja tämä 3D-matriksi jää taakse.
Me ollaan nostu korkeammalle värähtelytasolle. Ainakin suurin osa meistä. Ja sitä on edeltänyt erilainen määrä tämmöisiä kapeikkoja, pullonkauloja, joista on pitänyt tehdä oikeat valinnat, että pääsee eteenpäin, eikä jää pyörimään paikalleen. Ja nyt mä edelleen painotan tätä, että jätä nämä ilmiömaailman uutiset nyt vähemmälle huomiolle, koska niistä aiheutuu vaan pelkoa, paniikkia ja tuskaa. Eli älä jauha sähkön hinnasta. Tai polttoaineen hinnasta. Tai näistä. Silloin sä putoat sille alemmalle kehälle. Nämä on nimenomaan nämä tämmöiset pelkoa aiheuttavat asiat on tuotu jarruttamaan tätä meidän ylösnousemusprosessia. Ei pidä sortua niihin. Sä voit kohauttaa, tai siis ohittaa ne olan kohautuksella. Koska mä tiedän, että tää syksy mennään nopeaa tahtia nyt eteenpäin ja samalla tää vanha 3D-matriksi ilmiömaailma sortuu, luhistuu kovaa tahtia. Tahti vaan kiristyy nyt tämän syksyn myötä. Eli voit olla varma, että tulee uusia skandaaleja, uusia kohuja, tulee uutta taivasteltavaa. Ei kannata jäädä niihin vanhoihin asioihin kiinni, jeesustelemaan niitä. Tulee uusia kaiken aikaa. Ihan riittävästi. Tulee uusia lööppiotsikoita. Ja ei mitään muuta kuin otat ne vaan sillä tavalla, että jaha, vanha ilmiömaailma romahtaa varma vanha 3D-kontrollimatriksi. Karvan sinne siteineen romahtaa, ja tämän takia muuten, koska tässä uudessa järjestelmässä ei ole enää karmasysteemiä mukana. Sen takia meidän on ollut jokaisen aika raskaskin tehtävä puhdistaa omaa sukukarmaa. Eli meillä on tämmöisiä haitallisia malleja, mitkä periytyy suvussa, ja ne pitää niin kuin katkaista nämä toimintamallit nyt. Eli jokaisella on putsattava ei pelkästään oma karmansa, vaan sukukarmansa. Suurimmassa mittakaavassa ehkä heimokarma tai kansallinen karma. Suomalaisten mittakaavassa täytyy nyt putsata sotien aikaiset sekä maailmansodan että sisällissodan aikaiset karmat. Kaikki nämä on putsattavana nyt, ja sen takia tämä on ollut monella aika raskasta aikaa. Ja vielä jatkuukin jonkun aikaa, mutta kyllä nyt mun mielestä nyt elokuussa, elokuun loppupuolella, on huomattavasti helpottanut energiat. Niin kuin mä sanoin jossain vastaus kesällä, että on vähän niin kuin olo, niin kuin jossain painekattilassa. Niin nyt tuntuu, että se paine on päässyt purkautumaan jostain varoventtiilistä. Nyt on selvästi niin kuin kepeämpää tämä energia. Jos mä mietin tätä omaa polkua, niin tässä on aika paljon tapahtunut semmoista, että oikeastaan semmoista kolme pääläksyä, mitä tässä on ollut tänä vuonna, niin on kiitollisuus, nöyryys ja tuomitsemattomuus. Ja oma perhe on tässä tietenkin ehkä se suurin, en sanoisi kouluttaja, mutta opettaja. Kaikki me ollaan kuitenkin kaikissa meissä on sama jumalkipinä. Me ollaan sieluna ihan samanarvoisia. Vaikka jokainen uskoisi vähän eri asioihin, niin me ollaan silti yhtä. Tuohon nöyryyteen liittyen
siihen liittyy tämä, että egoa on riisuttu kerros kerrokselta. Se on tämmöistä sipulinkuorimista. On se normaali ego ja sitten on vielä henkinen ego. Ja kun sitä on kuorittu tarpeeksi, niin mä oon tullut siihen pisteeseen, että se on vähän niin kuin tämä maatuska, tämmöinen puunukke, tai siis tämmöinen, mikä se nyt on, maatuska, mistä aina kun ottaa auki, niin siellä on sisällä pienempi ja pienempi. Ja nyt musta tuntuu, että jossain vaiheessa siellä sisällä ei ole enää mitään, kun näitä kerroksia on kuorittu. Että onko mulla mitään annettavaa? Onko tässä mitään essenssiä enää jäljellä? Ja tullut tämmöisiä niin kuin uskon puutteen hetkiä, että pistäkö mä kanavan kiinni ja lopetan koko homman, koska en mä lopulta tiedä mistään mitään. Onko tästä kanavasta kellekään hyötyä tai tästä työstä, mitä mä teen. Ja se on tavallaan se, kun on egoa kuorittu ja siinä tulee semmoinen itsensä alentaminen. Niin mä oon alentanut itseäni sille tasolle, että mä en ole mielestäni enää minkään arvoinen. Ja se on sitten se tavallaan se pohjakosketus on saavutettu. Ja sitten tulee vaan kiitollisuus ja nöyryys. Kiitollisuus siitä, mitä mä olen tänä päivänä, mitä mä oon saanut kokea ja mitä mä saan tehdä, mitä mä saan välittää. Koska jotahan näiden videoiden kautta selvästi välittyy, koska näitä katsotaan. Kiitollisuus kaikesta siitä, mitä elämässä on. Mulla on hieno perhe. Vaikka he ei olisi samaa mieltä asioista, vaikka mä en voisi heidän kanssa keskustella kaikista asioista, mitkä on mulla pinnassa, mitkä mä koen hienoiksi ja jakamisen arvoiseksi. Vaikka mä en voisi niitä jakaa, niin on paljon muita asioita, mitä mä voin jakaa. Pitää olla nöyrä. Ei saa hieroa omia asioita toisten naamaa. Pitää kuulostella, miten muut kokee asiat ja kunnioittaa sitä. He kulkee omaa polkua, minä kulen omaa polkuani. Ne on kuitenkin lopulta samansuuntaiset, vaikka se ei ole se sama polku, niin se on samansuuntainen. Kaikki me ollaan täällä kehittymässä, oppimassa, kokemusten kautta lisäämässä ymmärrystä, mistä tässä elämässä on kysymys, keitä me oikeasti ollaan. Kaikki me ollaan tekemässä tätä työtä täällä. Ja sitten se tuomitsemattomuus, se on oikeastaan se vaikein. Se oikeastaan liittyy siihen, että pitäisi jokaisessa vastaantulijassa tunnistaa se luoja heissä, se jumalkipinä. Ja ymmärtää, että jokainen meistä on niin sanotusti henkisellä puolella. Tähän liittyen joku kysyi heti hyvän tai oikeastaan huonon kysymyksen, että mistä tunnistaa ihmisen, joka on henkisellä polulla. Oikea vastaus, että ei mistään. Mun mielestä ei mistään. Kaikki tämmöinen ulkoiset tuntomerkit on höttöhenkisyyttä. Jokainen meistä on täällä henkisellä polulla. Myös nämä pultsarit tuolla veneen alla, ojan pohjalla, ne on henkisellä polulla kaikki. Kaikki me ollaan täällä kehittymässä. Suurin osa vaan tietämättään. Osa tietoisesti. Ai niin, sitten tuli tämmönen taas useamman kerran tuotu aamuisin semmonen biisi kuin Procol Harumin Homburg. Ja mä aina sitten kuitenkin unohdan katsoa ne sanat. No nyt mä sitten eilen katsoin. Ja nehän on semmoista niin kuin ihan käsittämätöntä tekotaiteellista
shittiä ne niiden biisien sanotukset. Mutta se oli kuitenkin semmoinen kohta, mistä mä käsitin, että jaha, tää on se viesti mulle. Eli kaikki, jotka selittää, milloin tapahtuu mitäkin. Niin on väärässä. Kukaan ei voi tietää, milloin oikeasti joku tapahtuu, joku asia. Eikä kannata jäädä pidättämään henkeä, jos joku sanoo, että nyt tämän viikon perjantaina tapahtuu jotain isoa juttuja. Kaikki muuttuu kaiken aikaa, koska me tehdään tietoisia valintoja. Ja kenenkään ei pidä lähteä siihen, että lähtee kertomaan, että silloin ja silloin tapahtuu isoja juttuja. Silloin menee mönkään. Mä oon itse sortunut tähän asiaan ja siinä tuli mulle se viesti. Eli mä lakkaan nyt kertomasta tai ennustelemasta, milloin mitäkin tapahtuu. Ja tapahtuu, kun ne tapahtuu. Kaikki tapahtuu ajallaan. Kaikkeen olemassa suunnitelma ja varasuunnitelma ja varasuunnitelma ja niin edelleen. Sitten mä en pidä myöskään siitä, kun jotkut sanoo, että kaikki menee just niin kuin on tarkoitettu. Ei mene. Kaikki menee just niin kuin on tarkoitettu, jos sinä seuraat sitä sun sisäistä johdatusta, sitä intuitiota, sitä hiljaista ääntä. Silloin kaikki menee niin kuin on tarkoitettu. Jos sä et seuraa sitä, niin silloin ei mene. Toi, että kaikki menee aina just niin kuin on tarkoitettu, niin se on vähän semmoista niin kuin hyvän oman tunnon ostamista ja itsensä huijaamista. Minun mielestä. No joo, tämmöisiä mietteitä tällä kertaa ja nähdään taas pian. Moikka.